Terve! Ajattelin tehdä tämmöisen lyhyen videon tähän minun tilanteeseen liittyen. Eli kun viime videon kuvauskentässä mainitsin siitä, että mulla oli ollut korvatulehdus. Niin nyt on pari kuukautta tässä mennyt ja mulla ei oikeastaan edelleenkään ole ihan täysselvyyttä, että mikä siinä oli. Mun laskelman mukaan sitä on nyt kahtanut 6 eri tyyppiä sitä korvaa. Kolme sairaanhoitajaa ja sitten 3 lääkäriä, josta viimeisin oli erikoislääkäri Joensuussa muutama päivä sitten. Ja tämä erikoislääkäri osasi sen verran sitä valottaa, että siinä on sisäkorvaan tullut jonkinlainen vaurio. Ja kuulon tutkimuksissa selvisi, että matalat äänet on tipahtanut 45 desibeliä, eli en kuule käytännössä matalia ääniä ollenkaan. Ja sen se myös osasi sanoa, että se saattaa johtua hyvälaatuisesta kasvaimesta. Mutta siihen sain magneettikuvausajan vasta johonkin parin kuukauden päähän. Ja miksi minä nyt tästä rupesin tätä videoa tekemään, niin on se, että tässä kuulovauriossa on yksi semmoinen aika iso niin kuin sivuoiri, joka minun mielestä oikeastaan on se pahin oiri. Eli mä kuulen tietyllä taajuuksilla äänet niin kuin kahdessa otteessa, tai niin kuin päällekkäin 2 ääntä. Eli jos viululla soitan vaikka A-kieltä, niin mä kuulen semmoisen pikkusen hiljempana, niin ehkä 3 sävelasketta alemman äänen sen A-kielen äänen päällä. Ja tässä on vielä semmoinen juttu, että se tuntuisi olevan pikkusen aina eri taajuus eri sävelessä. Ja se kuulostaa todella niin kuin epävireiseltä, vaikka sä soittasitkin oikein, joka silloin tällöin saattaa tapahtua. Niin mä en nyt oikeastaan tässä tiedä, että oliko tää nyt mun viulun soittoura tässä vai osaanko mä jotenkin, tai opinko mä elämässä sen äänen kanssa. Koska tässä on melko todennäköistä, että se kuulo ei palaudu. Mitä netistä joistain keskustelufoorumeista luin, niin joissain tapauksissa se on palautunut joidenkin kuukausien tai joku taisi olla ihan vuosienkin päästä, mutta se on hyvin pieni todennäköisyys. Ja myöskin se kasvain juttu, niin se lääkäri sanoi, että se on hyvin harvinaista. Eli siis joko mun pakko opetella jotenkin ignoreittamaan se sivuääni ja saada motivaatiota tähän viulunsoittoon ja muutenkin musiikkiin, koska se kuulovaurio vaikuttaa musiikin kuuntelunkin niin paljon, että se saa kaiken kuulostamaan todella surkeilta verrattuna aikaisempaan. Niin sen takia nyt tein tämän videon, että ilmoitin, että näin on käynyt ja en tiedä tuleeko uusia videoita, jos tulee niin milloin ja mitä tapahtuu. Mutta yritetään kuitenkin jatkaa näiden videoiden tekemistä ja jatkaa jonkinlaisen motivaation etsimistä ja ehkä joskus se löytyy. Kiitos kun katsoit videon.